Hei, muista ennen videon alkua laittaa kello päälle ja tilata mun kanava. Kiitos. Tässä videossa auto jää ärsyttävästi miehen eteen ja siksi mies tööttää moisen käytöksen takia. Mutta kun autoa ajava mies ajaa tien reunaan ja koittaa antaa hänelle kunnon opetuksen, niin mies saa sen sijaan ilmaisen suihkun. Tässä melkein sama juttu, paitsi että auton ovi lähtee irti. Nämä tyypit halusivat säikättää tämän työntekijän, mutta työntekijä ei näköjään pitänyt siitä. Mä en tiedä mihin tällä miehellä oli kiire, kun hän tällaisia temppuja veteli. Tää mies oli niin suutuspäissään, että hän ei edes tajunnut katsoa eteensä. Nämä nuoret halusivat näyttää kovilta ajassaan moottoripyörää, mutta miten siinä kävikään? Heidän prankkinsa onnistui, mutta ei ihan loppuun asti. Tämä mies halusi ryöstää kaveriporukan, mutta viimeisessä vaiheessa epäonnistui. Ja näissä kahdessa viimeisessä videossa voisi sanoa, että älä nuolaise ennen kuin tipahtaa. Kiitos kun katsoitte videoni. Jos piditte, niin muistakaa tilata, kommentoida ja laittaa se kello päälle. Kiitos.